tunneista, vaan ihan minuuteista, kun se on tästä kulkenut. En sano, että kaikki on ihan paskaa, mutta... Aivan omat polkuni... Morjesta taas pitkästä aikaa. On tultu tänne Huukon kanssa mökkeilemään ja tehdään tosi pitkästä aikaa perinteistä vlogia. Varmaan puoli vuotta on mennyt. Mä julkaisin just muutama päivä sitten semmoisen pari vuotta sitten kuvatun videon. Te näitte sen viimeksi, semmoisen juhannusvideon, mikä oli semmoinen. Mä en sitä koskaan julkaissut, kun jotenkin mulla jäi vähän niin kuin kesken ne kuvailut ja sitten ne matskut vaan jäi tonne, kun nykyään tulee kikoja niin paljon, että saa olla ostamassa koko ajan uutta ulkoista kovalevyä, niin ne vaan jäi sinne. Ja sitten mä nyt oon käynyt läpi noita matskuja, niin törmäsin sellaisiin, löysin paljon kalastusvideoitakin. Ei, oo vaan siinä, kun mä kohta rupean kaivaa laukkua. Kalastusvideoitakin löysin paljon samoilta ajoilta, mitä oon kuvannut, mutta en koskaan julkaissut, niin mä niitä myöskin sitten editoin kasaan. Ja niitä on tulossa Tahovaapu-kanavalle. Yksi on jo julkaistu, 3 tai 4 kappaletta ainakin vielä on tulossa lisää. Eli Tahovaapu kanava YouTubesta kannattaa käydä tilailemassa, jos kalastelut kiinnostaa. Se on ihan pelkkää kalastusta, puhdasta kalastusta. Mä laitan ne semmoset pätkät sinne jatkossa. Kyllä tännekin saattaa kalastusta tulla, mutta sillain niin kuin ne semmoset ihan hardcore kalastustut tulee sinne. Pysyy sillain vähän siistimpänä, mut joo, viikonloppu mökillä taas. Se eka video aina, mikä tulee tauon jälkeen, on se semmonen, että no ei ole tullut videoita, koska on ollut kiireitä. Ja sitten nyt on tarkoitus alkaa taas tekemään videoita ja tehdä videoita nyt varmaan ihan ensi viikolla taas tulee. Ja niin, ei. Mä en ensinnäkään mä lupaa yhtään mitään. Enkä mä niinku selittele. Et sehän oli ihan tietoinen päätös silloin. Syksyllä mä sanoin, että nyt on niin paljon, älä sinä, niin ne ei ole sinun nakkeja ollenkaan. No minun nakit, ne ei ole sinun nakit ollenkaan. Istu siihen nyt. Mulla on joo tätä ruokaa taas, ei nyt ruveta, mä en halua lähteä sillä lailla paasaamaan, niin ei tehdä nyt semmosia hiton vartinottoja, niin kuitenkin hodariaineksia. Entrecot, tämmönen kilo, reilu kilo mössikkä, ylämaannaudan entrecot. Ai, lähiruokaa. Oi, kyllä varmaan maistuisi kaikille tää, tästä tulee vielä hyvät pihvit. Äkkiseltä kun katsoo, niin ei ole ehkä silleen ihan mun niin kuin slice. Ei ole mennä rasvaa hirveästi. Tää on aika kuiva pala, mutta se on jäinen vielä. Se täytyy sulaa jääkaapissa. Mulla on sitten pihvi, ihan tuommoista hampparipihvimatskuakin. Jauhelihaa. Ja tää on ihan jees ollut tää Rainbow. Mutta Rainbow Cheddar varmaan tulee poistuu nyt sitten. Mutta tää on ollut ihan jees. Tää Cheddar. Jos jotain hampurilasta tänään vaikka väsäisi, nälkä alkaa olemaan, kun itse asiassa on aamu vielä 9:30 vasta kello. En ole syönyt aamupalaa, mutta mä haukkasin jotain. Ja mikä niinku olisi tarkoitus nytten, niin tehdä vähän niinku semmosia pieniä juttuja, että ei vaan istu tässä mökillä, vaan lähinnä oikeastaan mennä tonne ulos enemmän. Muistatte varmaan, jotka katsoitte niitä viime vuoden videoita, niin mä laittelin pöllönpönttöjä, niin käytäs vähän kattelee niitä, että löytyisikö elämää niistä pöllönpöntöistä vähän lumikenkäille, hanget jotakuinkin ehkä kantaa, en tiedä. Ja sit jutella niitä näitä, mitä mieleen tulee tässä samalla. Esimerkiksi, no nyt täytyy sanoa, että mä en voi tulta nyt laittaa tänne, koska täällä ei ole polttopuita. Eli se on niinku yksi juttu, mikä täytyy nyt lähteä ekana duunaamaan, eli ajelee tonne muualle hakee polttopuita. Ja, niin, elikkä semmosia kaikennäköisiä pikkutehtäviä. Toin tänne just vettä, kun tää on kantovesi, niin pari kannua vettä ja... Kylmä täällä on 10 astetta, ei paha. Täällä on patteri ihan hitusen päällä, niin ei ole pakkasen puolella, mutta ei ulkonakaan kuin 2 astetta vaan. Silleen tosi kiva nyt. Mutta, joo, tosiaan sit miksi mä nyt kuvaan video, mä en oikein tiedä, kun mä halusin vaan syksyllä päättää, että hei nyt otetaan vähän taukoa, koska oli paljon hommaa. Ja sit kun töissä saa hirveästi editoida, että mä istun kaikki päivät tietokoneella, editoin kuvia, videoita. Ja sitten se, että kun tulee sitten rentoutumaan mökille, näitä on ollut ihan pirun hauska tehdä näitä videoita, mutta sitten niin kuin on se semmoinen, että hitto soiko, että mä en halua vapaallakin vaan istua koneella. Että se on niin kuin ollut vähän semmoinen, että se on, en mä tiedä, se on vaikea vaan löytää se aika siihen. Että se on vaan karu totuus, mutta silleen ikävä on ollut tehdä näitä, koska
se on kiva, kun voi jutella ihan tosi rennosti. Ja sit mä oon huomannut sen, että tavallaan silloin, kun mä lopetin sen, tai aloitin sen tauon viime syksynä, niin sit se, siitä alkaen on tullut semmosia niinku muistutus, tai semmosia merkkejä, että hei, tee nyt Piru niitä videoita silleen, että on tullut niinku ennalta odottamattomissa tilanteissa ilmi, että joku on puhunut, tuonut esiin nää, että mä oon tehnyt videoita tälle kanavalle. Eihän mä niinku videon tekoa lopettanut, mä oon kuvannut tässäkin samalla ja tota, näin, mutta tänne en oo vaan mitään lanannut. Mut silti tää on aina se, mistä kuulee. Mä olin yhdellä grillillä yksi vähän aika sitten ja sitten tota, siinä oli hauska pitkästä aikaa tää tota, grillin työntekijä siellä, hampparimyyjä, oli silleen, että hei, et onks sä tehnyt videoita YouTubeen? No joo, mä en niinku, kun ei tiedä mitä videoita se on nähnyt, en tiedä niinku pitäisikö kieltää vai myöntää. Sit se oli silleen, että mä olisin, että no joo, joskus, silloin tällöin. Se oli silleen, että joo, mä muistan semmosen nuotiovideon. Mä mietin, että mikähän se niistä oli, oliko se mikä kehtaa, niinku, mitä kehtaa itsekin muistella, vai oliko se joku muu. Mut kuitenkin, niin se oli silleen, että ei jäänyt mieleen hyvin, että tunnistin ja se oli tosi hieno semmoinen, että kiitos, että jotenkin huikin. Se on aina hauskaa, että jos ihmisillä on jäänyt hyvä, semmoinen hyvä fiilis. No joo, mut se siitä niin kuitenkin. Mennään, laitetaan noin kylmään noin jääkaappiin noin ruokamatskut ja sit lähdetään ulkoilemaan. Polttopuita ja lumikengät etsii jostain ja sit lähdetään niitä pönttöjä kiertelemään. Niin semmoista nyt tänään ainakin luvassa. Ja sitten myöhemmin vielä pitäisi laittaa ruokaa ja saunoa ja kaikki perinteiset. Mutta Huuko jää tänne mökkiä vahtimaan ja lämmittelemään. Me oltiin jo ulkona, hän sai vapaana juosta tuolla. Hanget kantoi häntä hienosti, niin hän juoksi tuolla noin pitkin pihoja. Niin hän saa jäädä päikkäreille tänne. Niin. Täytyy vähän miettiä, että mitä otetaan mukaan. Mä haluan ehdottomasti ottaa läppärin mukaan, koska mulla on siellä yksi tosi siisti juttu, mitä te ette tiedäkään. Ja siihen liittyy myös riistakamera. Ja siihen liittyy hirvet, siinä on semmoinen vinkki, niin otetaan ehdottomasti toi mukaan. Sitten otetaan, me tarvitaan muistikortin lukija, hei se on täällä, me tarvitaan muistikortteja, muistikortin lukija, yes. Sitten me tarvitaan nämä, tässä on mun camera jutut. Tota me ei tarvita, ehkä. Sitten me tarvitaan tele. Se on siellä. Se tarvitaan, jos siellä on pöllöjä. Meidän viime viikonloppuna oli. Siitäkin jutellaan kohta lisää. Sitten voitais pakata ne tänne. Mitenhän me ne laitettaa? Sitten me tarvitaan jotain evästä kyllä. Ottaisiko sit jonkun hodarin? Tää on vähän hankala just tää pakkaushomma. Miten nää nyt sit laittaa, mutta menisikö toi tonne alas? Se voisi olla ihan jees. Meillä olisi nyt ensimmäinen homma semmonen, että ennen kuin päästään niille pöllön pöntöille, niin mulla olisi nuolukivi. Käydään katsoa, että onko siellä tapahtunut mitään. Mä laitoin sen vasta vähän aikaa sitten, eli se on ollut tosi vähän aikaa tuolla. Todennäköisesti hirvet ei ole sitä vielä löytänyt. Mulla on riistakamera siellä. Niin voidaan ihan varmistua, että ketä siellä on käynyt, vai onko käynyt yhtään ketään. Mutta katsotaan se ensin. Viikko sitten tässä, ihan lähellä, ei ihan tässä, mutta ihan tässä lähellä, oli Lapin pöllö. Ja kyllä se oikeasti oli Lapin pöllö. Se oli mun elämän ensimmäinen Lapin pöllö, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ja mä koko päivän vietin sen kanssa. Se nukkui kuusikossa. Ja mä kuvasin sitä koko päivän. Annoin sen olla ihan rauhassa. Se ei välittänyt musta. Se torkku ja meikäläinen paineli menee. Ja huikeeta kuvaa tuli. Aivan huikeeta. Mä olin siis yksi mun elämäni kohokohdista. Se oli kyllä niin onnenpäivä kuin olla ja voi. Mä laitan tähän vaikka jonkun kuvan vielä todistukseksi. Mutta ihan itse löydetty pöllö. Ja jotenkin se fiilis, kun se pitkä työ vihdoin palkitaan tolla tavalla. Se kaikki kartoitustyö ja ne luontoretket, kaikki ne tyhjät reissut. Ai että, aivan mahtava eläin. Ja
aivan mahtava kokemus. Mutta nyt jatketaan matkaa, mennään sinne suolakivelle. Tässä on just yksi niistä puista, missä se pöllö istui. Ja siinä on Lapin pöllö ulostetta. Se pariin kohtaan vetäisi tuommoiset. Todella näyttää Lapin pöllö uloste. Helmarin pönttö olisi siinä. En usko, että täällä mitään asukkia on. Ei ainakaan mitään. Vai muuten? Katos muuten. Jotain siinä muuten on. Tossa on jotain karvaa. Onko tuo luuta? Kyllä siellä muuten joku on majailu. Suoraan tuossa pöntön alapuolella. Mut vaan toi yksi. Onko tossa muuten kans jotain? Jännittävää kyllä. Keino sitä tietää. Siellä voi vaikka tällä hetkelläkin majailla joku. Ottaa päiväunia. Mutta ei mehän. Hei, kuuluu ääni. Ei me sitä häiritä. Jatketaan matkaa. Tässä kulkee tää polku, minkä mä tamppasin, kun mä sitä suolakiveä vein. Kiinnitti niinku huomioon tällainen. Mikähän hitto tosta on mennyt? Ei noi kyllä mun mielestä ihmisen jäljet oo. Enä kyllä yhtään näytä meikäläisen jäljiltä. Eihän mulla nyt tollanen kattoo nyt tota, no mitenkään voi olla mun jälki toi. Ja mä oon lumikengillä tässä liikkunut. Kyllä täällä joku eläin on mennyt, kattokaas tota. Kattokaa mikä tota toi, juman kautta, että on askelväli pitkä. Kyllä se hirvi varmasti on, mä luulisin. Sanoisin näin. Se on kulkenut tätä mun vanhaa polkua, niin sen takia ne tuli niin hassusti ne jäljet. Täällä sitä oltais nytte. Siinä on meikäläisen suolakivi. Äkkiseltään kyllä ei näe olevan täällä jälkiä. Kyllä se näyttäisi olevan siinä ihan ennallaan, että hirvi ei ole sitä löytänyt. Mutta tsekataan ihmeessä vielä toi riistakamera. Siinä olisi vähän metsähommia, pitäisi saada toi tukki täältä pois vielä. Nyt hankia pitkin saisi tosi näppärästi. Tota voisi käyttää rakennustarpeena, kun mulla on ollut projektina semmonen hirsikaluste, semmonen pihakaluste, pöytä, perinteinen semmonen penkkipöytä, niin jos ei puut, mitä siihen nyt löytyy tuo valmiina, niin riitä, niin tosta saisi sitten vielä vaikka siihen sen keskisalon tai jonkun, mutta siihen täytyisi ehkä kattokin laittaa, niin sitäkin varten tarvii taas puuta. Mutta joo. Ai, mä en kyllä malta odottaa sitä, että hirvet löytää tämän, koska tässä on nyt liikkunut sen paljon hirviä. Jo aiemmin tässä on ollut semmosia emähirviä, millä on vatsat pyöränyt. Sieltä on tulossa oikeasti sitten vasaakin kunnolla, niin olisi hienoa nähdä niitä sitten kesällä, jos ne tähän tulee oikein porukalla. Tämä on muuten iso hirvi. Katos tota. Siinä näkyy noin. Näkyy suunta. Mennyt tuohon niinku siihen suuntaan, mistä minä tuun. Ja aivan tolkuttoman iso. Kattoo totakin. No hitto mun. Paljon leveämpi kuin mun jalka. Tai lipäätänsä niin. Hiton iso. Se on tullut täältä suolta. Niin sen takia siinä on ollut märät noin se tohvelit, niin jättänyt ton jäljen. Joo, kato tässä se on. Hitto muuten, kattos tätä. Täällä on pakkasta. Täällä on pakkasta tällä hetkellä, mutta ihan märkä. Eli mä sanon, että hitto, se on ihan vähän aika sitten kulkenut tästä. Se voi olla ihan siis, puhutaan niinku nyt oikeesti ihan, ei välttämättä edes tunneista, vaan ihan minuuteista, kun se on tästä kulkenut. Se on jossain tosi lähellä vieläkin. Mulla oli ihan pakko lähteä seuraamaan noita jälkiä vielä tänne suolle, ja tultiin itse asiassa tämmösen järven poukamaan, niin
Täällä on kyllä jälkiä niin paljon, että äkkiseltään väittäisin, että se on tässä on jumankata ollut useampi ja sitten tämä yksi on lähtenyt tonne. Ja nämä on todella tuoreita jälkiä. Katos nyt. Siinä on jälkeä ja sitten kun me mennään tänne. Tässä on vedetty jotain mambaa tai jotain sampaa tai rumpaa. Kattokaa nyt juman kautta. Ja sitten täällä on lisää jälkiä. Nämä on suurin piirtein samaa kokoluokkaa, mutta siis tuolla menee yhdet jäljet. Mä en tiedä miten hyvin se näkyy siinä, kun on niin valkoista. Siinä on yhdet jäljet. Tässähän menee ihan polku. Katos tätä. Näkyy tosi hyvin varmaan nyt. Tästä on kyllä mennyt ainakin kaksi hirveä. Äkkiseltään väittäisin. Ja tässä on vedetty ihan kunnon rumpat tossa noin. Mitkähän jäljet nää on? Katos tätä. Tässä. Siis niinku äkkiseltään väittäisin, että nämä on vaikeet, kun nämä on vanhemmat jäljet. Nämä on vanhemmat jäljet selvästi. Äkkiseltään väittäisin, että ei ole kyllä kettu. Koska on kyllä isommat kuin ketun jäljet. Tässä on kyllä niinku hitto kun pystys laskeen näkeen ton kunnon, mutta siis tosta kun meikäläinen kattoo, niin se voi olla kyllä kettukin. Mut joku, joka paremmin tietää, niin hitto, sanokaa, miltä teemmeistä näyttää. Mutta siis epätyypillisen suuri on toi tassun leveys. Leveys ja pituus kyllä ketuks, mutta tosta on vaikea sanoa, kun on laajentunut niin paljon, että se voi olla myös se, mikä hämää. En tiedä, miten hyvin näkyy, että ihan sattumalta löysin tässä pyöriessäni vanha hirveen makuupaikka. Hirvi on nukkunut tässä. Tuo näkyy vähän jälkeenkin, mutta mä varmaan tähän käynyt. Kaivetaan tuo läppäri esille ja katsotaan se muistikortti. Mutta tässä on hyvä istua, koska tuo kovettuu tuo reuna, niin sinne pystyy hetken aikaa istumaan hyvin. Ei pitäisi upottaa. No tossa näettekö tuo peti. Siinä on hirvi maannu. Siitä tulee tämmönen näppärä sänky. Ihan mukava. Aikuinen mieskin mahtuu siihen. No ottaa tämmöisiä suojaisia paikkoja, niin tässä on tämmöistä kuusikkoa, niin ei tänne ihmiset eksy. Tää on hyvin suojassa saanut täällä koisiin. Onneksi näissä lumikengissä on toi vipstaakkeli, että saa lukittua ton. Pystyy kääntyykin ja tälleen vähän peruuttelee, että se ei enää lerpahda sinne jalan alle tuo piikki. Se on aina siisteintä mun mielestä tässä harrastuksessa just tää hetki. Varsinkin kun on ollut jälkiä ja on niinku semmonen fiilis, että saattaa jotain näkyäkin. Mun mielestä se on siisti. Toki nyt näytti siltä, että siinä ei oo käyty, mutta oon mä yllättynyt ennenkin. Hirvetkin osaa niinku, vaikka jonkin iso eläin, niin osaa liikkuu hyvinkin sillä lailla, seurata ihmisen jälkiä esimerkiksi. Se ei välttämättä jätä semmoisia jälkiä, mitä olisi helppo huomata. On täällä klippejä kyllä, mutta sitten se, että kyllä se nyt niin kuin pahasti näytti siltä, että siitä on ehkä jännis mennyt korkeintaan, mutta ei se mitään. Mutta nyt on hieno tämä vuoden aika, kun lumi alkaa sulaa. Eläimet aktivoituu taas eri tavalla ja kohta puolihan heräilee karhut talviunilta. Että se on kyllä yksi semmoinen, täytyy sanoa, niin kuin ehdottomasti semmoinen kruunun jalokivi. Että sen jos saisi kuviin, niin ai että. Sitten meikään vetää kyllä voltit tuolla. Jatketaan. Nyt alkaa olla kyllä mulla semmoinen nälkä, että täytyisikö meidän tempasta johonkin tulet? Olisiko siinä? Mitä mulla on se hodari mukana. Jos sen paistaisi ihan tikussa, niin olisiko siinä mitään. Sitten voitaisiin mennä kattoon, niin tämä mulla löytyisi.
alehodari. Kunnon arkihotdogi. Niin tota... Sit vois mennä kattoo niitä... Viirupöllön pönttöjä ainakin. Niin ne ois sitten vielä. Puukkoa tässä kohtaa. Täällä oli vielä. Makkaratikku tai hotdogitikku. Ja tota noin. Mistä tarvitaan sahaa. Havupeille. Yhtäkään kuusta ei ole vahingoitettu tämän videon takia. Nää on tota havuja tosta suolakivipuusta, mitä tuolla maassa oli. Mutta tässä on tosiaan setti. Mä yleensä aina kannan nykyisin mukana tätä Savotan pussukkaa ja mulla on siinä niinku tulentekotarve. Sen saa vyölle kans kivasti. Mä tykkään monesti laittaa sen vyölle. Ja sitten retkikirveen saa ikään kuin tänne. Se ei oo pussissa, vaan se on sinne pussin takana periaatteessa, kun tässä on tää molle nyöri. Ja sitten kun vyö mä pistän tuolta ja sit vyölenksu tohon, sen saa siihen väliin, että se menee tosi nätisti sillä lailla, että sitä ei huomaakaan, miten se kulkee siellä mukana. Mut tota, mulla on ollut tää Grand Force Brooksin, onks tää nyt sit se Wildlife Hatchetti, vanha kuin taivas. Huolsin tän itten nytte. Rakensin siihen ton nahkasen lyömäsuojan. Se ottaa osumaan aika hyvin, et kyllä se suojaa tota alkuperäinen kahva. Ja sit tosiaan laitoin tota uuden metallipyöreen kiilan tonne, kun tää oli vähän höylyskyvä. Nyt se on parempi kuin uusi niin sanotusti. Et tota, tää on kyllä ollut semmonen pikkupojasta asti aina ollut mukana, että tää on kyllä hyvä peli. Sitten on tää puukko, minkä mä tein itse 5 vuotta sitten. Se tietysti ihan uusi. Tää on nyt vähän rasvanen, likainen, mutta tota, hyvä siskus on kyllä, että toimii. Tuppi nyt on mitä on, en oo tyytyväinen siihen. Melkein voisi tehdä uuden tupelta, koko uuden puukon. Sitten on tää saha, josta Alesta ostin tän. Ei ollut mitään, tää on tän pahkon muistaakseni. Ei ollut mitään hajua silloin, että onko tää niinku hyvä vai ei. Nappasin vähän hetken mielijohteesta, mutta täytyy sanoa, että tää on kyllä ollut ihan loistavaa. Mä tykkään tästä, että tää on niinku lelumainen, jopa taitaa, onko jopa toi mutteri tuolla tyyliin muovia, en tiedä. Mutta siis tää on hyvin muovinen. Mutta tää on toiminut ja hyvä terä ja tää on kevyt. Tää oikeasti painaa varmaan 100 grammaa. Että kahva ei tuo lisäpainoa, jos taisi puuta tai jotain muuta materiaalia, niin tämä painaisi ihan pirusti. Tämä niin kuin tällaisenaan tällainen niin kuin tosi kevyt. Täällä pystyy oikeasti saada tosi hyvin. Mä oon tykännyt kyllä tästä. Ja sitten just se, että kun tämä on halpa, niin ei tarvii silleen ressata. Sitten tarvii silleen pitää niin huolta, että toisin kuin, sit niin kuin näistä, kun nämä on sitten enempi semmoista arvotavaraa. Niin näit sit saa niinku vähän ressatakin, että näistä unohdu mihinkään. Mutta tota, tää on sit semmonen, ei tarvi niin välittää. Tintti tuli siihen, terve. Ei oo nyt ruokaa sulle kyllä. Mä kävin hakemaan vähän valmista polttopuuta, et en jaksa nyt alkaa tuota. En jaksa nyt itse alkaa. Pääsään ihan tuolta niin maastosta polttopuuta, kävin hakemaan valmista. On vaan pehmeä maa tässä, niin saa melkein, saisi melkein rakentaa jonkun systeemin, mutta tota, kyllä se. Tehdään vähän semmoista tikkua ensin. Sieltä lähtee tulee.
ottaa toi pehmeä maa vaan niinku vastaan niin hyvin, ettei oikein. Nyt lähti sieltä. Tuolta nyt kun tehtiin iskuja siihen, niin saadaan sieltä noita tikkuja. Lähtee mukavasti tuoltakin lähtee. No tohon voisi vielä naputella, mutta tosta vielä. Noin. Sieltä lähtee tulee. Saadaan hyvin syttymään sitten. Keräsin tuossa tuohta taskuun ja siitä. Me tarvitaan siihen vielä kyllä lisää puuta. On kyllä ihan madon syömään, mutta ei se haittaa. Siihen ei haittaa. Siinä ei kauaa mene. Sitten kun tosta saisi vielä vähän. No sehän meni helposti. On kuivaa. Tikkua sinne. Mä en kyllä rupea nyt mitään hiiloksia edes odottaa, kun tässä pitäisi olla jo eteenpäin menossa, kun vaikka päivä onkin pidempi nyt näin maaliskuussa, melkein on maaliskuun puoliväliä kohta, niin alkaa silleen päivä olla kyllä ihan suht pitkä, mutta kyllä se varmaan jotain 12, joo, en ole ihan varma. No silleen niin kuin, että pimeä kuitenkin alkaa sitten tulee ja me jää sitten taas puolet asioista tekemättä, niin täytyy nyt jo niinku periaatteessa pakkailla tässä valmiiksi ja paistetaan se hodari tosta pois. Tää on ihan hyvä tää kevyt olo, tää Olvin kivennäisvesi. Harmi, että tässä on vähän lisättyä sokeria, 5 grammaa. Et tässä on niinku 20 kaloria sadassa. Sillä ei ole paras mahdollinen, mutta mä oon ollut nyt toista kuukautta täysin ilman limppareita. Että oon mä sit sallinut välillä itselleni just tämmösen. Mut jos mä niinku oon jotain juonut, niin mä oon sit yleensä juonut sitä ihan just jotain double salted vissyä tai jotain semmoista. Lähtökohtaisesti välillä sit Mut sille täytyy kyllä sanoa, että olo on ollut paljon parempi kuin on ollut ilma.
en mä nyt lopu elämää aio olla ilman. Kyllähän nyt kuitenkin tuo semmoista niin kuin hyvää fiilistä siihen vapaaseen ja semmoista kivaa. Kuten tuo on ollut, siis mä oon ilman alkoholiakin nyt. Siis kohta 6 vuotta. Voiko olla? Joo, siis 5 vuotta tuli täyteen nyt tuossa syksyllä tai joulukuussa. Eli silleen, että kun ei alkoholia, ei juo ja ei tupakkaa polta, enkä juo kahviakaan, sitä jaksaa aina kaikki ihmetellä. En tosiaan juo kahviakaan, niin... Mulla ne limpparit on sitten ollut se semmonen viimeinen lohduntuoja. Mä oon ollut täysin niinku tyytyväinen sit tähän elämäntapaan. Mutta kyllä se täytyy sitten sanoa, että siis sitä limpparin mä oon ollut kyllä semmonen kolaolli, että ei niinku mitään rajaa. Ei sitä tarvis ihan niin paljon juoda. Mulla on mennyt helposti, jos mä vapaa päivää vietän mökillä tai kotona. Niin voi 2 litraa mennä niinku päivässä helposti. Niin ei se ole hyvä, vaikka mä oon yrittänyt niinku juoda nimenomaan noita sokerittomia, mutta sitten niissä on ne aspartaamit ja muut, niin ei se ole hyvä. Niin mun niinku pitkän tähtäimen suunnitelma on ollut sit se, että kun mä nyt vierottaudun täysin sillä lailla poistus ensin, niin sit jos mun tekee siltä, tai niinku kyllä mun tiedän, että tulee tekee mieli, mä niin tykkään kyllä Dr. Pepperi esimerkiksi, niin ihan vitsin hyvä, niin ottaa sit viikonloppuisin vaikka. Mä joskus tein silleen, että mulla oli sellainen, että hei, että päivässä saa vetää yhden annoksen, eli sen 0,33. Mut kun on sekin paljon, siis silleen, että jos oikeesti kelaa täysin tarpeetonta juomista, niin on se aika paljon. Niin se, että jos niinku lähtis siitä, että viikonloppuna vaikka pehlaa tai pelaa suuhun, miten mä nyt sit päädynkään, niin mä annan luvan per päivä ottaa sen yhden annoksen. Ja joku tällainen. Tai sitten ihan vain yksi annos per viikonloppu. Se on ollut mun niinku suunnitelma. Katsotaan nyt sitten, miten tässä käy. Miten meitsin käy? No voi tökätäkin itse tonne. Mihin me siis? Kunhan voisi laittaa tuohon tulisi tossa. Ei laiteta sitä vielä. Se ei tarvitse kuin lämmittää vaan. Sanotaan nyt muutama sananen tästä, kun mä tiedän, että se joitain kuitenkin kiinnostaa, kun siitä monesti kysellään, että mulla on ollut näitä terveysjuttuja, niin itse on nyt pudottanut painoa taas 4 kiloa. Et yrittänyt silleen nyt oikeesti ryhdistäytyä. Mä oon kattellut noita vanhoja videoita ja kattonut, miten hyvässä kunnossa oli itse. Ja mulla on niin ikävä sitä aikaa. Mulla on nyt niin paljon parempi olo, kun mä oon ollut ilman limppareita ja sokeriherkkuja. Mä en oo kohta 2 kuukautta en oo syönyt lusikallistakaan jäätelöä, en suklaata, mitään karkkeja, sipsejä. Että tavallaan niin kuin mä jätin silloin vuoden alussa ruokavaliosta täysin pois kaikki herkut. Mä oon edelleen sallinut itselleni hodarit, hampparit, pizzat, tämmöistä, koska se on kuitenkin lämmintä ruokaa. Onko se niinku sitä terveysruokaa? Ei oo. Mulla kaikki semmonen gluteenipohjainen aiheuttaa erinäisiä oireita. Esimerkiksi just naama, että sitä välttämättä näe silleen mun päälle päin, että mulla on nyt, kun mulla on talvi, paljon paksut talvivaatteet, että mä oon oikeesti laihtunut tosi paljon niinku viime vuodesta. Silleen sen 4 kiloa nyt ainakin, voi olla enemmänkin, koska mä silloin kun on ollut niinku kaikista huonoin olo, niin ei silloin tuu menty vaalle, että sit täytyy vähän niinku päästä ylöspäin. Niin sit niinku pääsee taas vaalle, mutta se 4-5 kiloa varmaan lähtenyt painoon nyt. Suunta edelleen on hyvä, positiivinen. Niin Joo siis kun mun naama on semmonen pyöreä silloin, kun mä syön vehnää ja muuta. Et se on sitä nestettä, mikä siellä kertyy. Mä oon semmonen hito pesusieni. Se on jännä silloin, että jos sä sanot ihmisille, että
mä laihdutan nyt ihan tälleen näin. Ja sulle sanotaan, että älä laihduta. Ei saa laihduttaa, se on epäterveellistä. Ja sit sanotaan, että pitää syödä. Ei saa, älä näännytä itseäsi. Pitää syödä. Ja tää oli hauska, mä kävin verikokeissa tosi just. Ihan siis kaikki, laaja verikoe. Ihan siis muutama viikko sitten. Mä oon nyt syönyt siis silleen niin kuin 1-2 kertaa päivässä, koska se sopii mulle hiton hyvin. Joskus syön aamupalan, jos mä syön aamupalan, niin se on pekonia, kinkkua tai tällaista. Se on niin kuin lihaa käytännössä, jotain rasvasta lihaa. Mutta sekin on harvoin, en mä yleensä syö aamupalan. Et sit, jos mä en syö aamupalan, niin mä yleensä syön kerran päivässä. Se on tavallaan niin kuin sellainen niin kuin siinä lounaan ja päivällisen välissä. Eli joskus 2-3-4 aikaa syön sitten semmoisen niin kuin hyvän tuhdin aterian. En syö mitään iltapaloja enkä muuta. Mutta niin siis kuitenkin niin kuin tää, että mulla oli se verikoe tossa. Ja mitä luulette, millaiset tulokset? Voi vitsi! Nyt kun mä retuutin sitä, niin se nakki halkesi. No se on nyt hyvä, se on nyt hyvä. Ei haittaa mitään, nakki me halkeesi. Tosiaan, mitä luulette, millaiset tulokset tuli? No mähän kerron teille. Kaikki ideaalit. Aivan fantastic. Siis ihan lähtien, niin kuin joku voi ajatella, että meikäläisellä kolesterolit huutaa, kun mä vedän hodaria täällä. Ei. Kaikki aivan ideaalit. Et se hoitajakin sitten soitti vielä ja käytiin ne läpi. Sanoi, että aivan, niin kuin, näissä ei ole mitään, se ei ole mitään niin kuin sanottavaa. Ja sitten mä sanoin sille sitten siinä, että joo, itsellä on tämmöistä elämäntaparemonttia tässä, että jättänyt herkuttelutkin nyt pois ja laihdutaan, että on tuota painoa vähän kertynyt, kun on teen istumatyötä, tietokonetyötä, niin ei se kertyy sitten. Se oli vaan, että se heti sanoi, että kai syöt usein, kai syöt 5 kertaa päivässä, 6 kertaa hyvä syödä päivässä, että pitää syödä usein, että niin siitä laihtuu. Mutta mitä vitsiä, mä en sanonut, se oli muuten hyvä, mä en sanonut sille yhtään mitään, mutta siis tää on niinku... Tämä on niin kuin mun mielestä sairasta, että nykypäivänä ajatellaan, että ei saa laihduttaa. Ja sitten jos sä lähdet hakemaan niin kuin vinkkejä siihen laihduttamiseen, parempaa niin kuin elämänhallintaa ja kaikkea, niin sulle sanotaan, että sun pitää syödä paljon ja usein. Mitä vitsiä? Tämä on niin absurdia ja tämä on sairasta. Tämä on niin kuin mun mielestä rikollista, että niin sanotut ammattilaiset jakaa tällaisia neuvoja ihmisiä. Ei mikään ihmekään, että ylipaino on valtava ongelma, kun ihmiset saa väärää tietoa. Ja sitten kun lääkäreitä pidetään ja noita kaiken maailman ravitsemusterapeutteja ja hoitajia, niin pidetään jonain auktoriteettina ja sellaisena, että ne niin kuin tietää kaikesta kaiken. Mutta se, että niin kuin, kuinka väärässä vaan voi olla. Ei hyvää päivää. Mä jatkuvasti sanotaan, että älä näännytä itseäsi, älä näännytä. En mä oo näännyttämässä itseäni, mutta siis se fakta on se, että jos sä haluat painoa alas, sun pitää oppia elämään sen nälän kanssa. Sun täytyy elää miinuskaloreilla. Sun on pakko kuluttaa enemmän kuin mitä sä syöt. Sit sä laihdut. Jos sä syöt usein, syöt paljon, se ei tuu koskaan tapahtumaan. Se tulee olemaan jatkuva sellainen, että tammikuussa sain 2 kiloa. Pois. Oho, kesällä tuli 7 kiloa taas. Oho. Niinku, se on semmoista jatkuvaa. Niinku. Jos sä tajuaisit vaan sen, että saisit sen oikean tiedon. Kun se oikea tieto on saatavilla, mutta se on kiven alla. Se täytyy vaan itse osata etsiä. Se on se ongelma. Ihmiset ei tajua sitä, että kyllä se tieto on tuolla ja se tieto, mitä sulle sanotaan tuolla, niin sanottu ammattilaisten puolesta, niin mitä tulee tuohon painohallintaan, niin se on väärin. Siis se on väärää tietoa. Et tuloksia, jos haluaa. Mä uskoisin, että ihminen, jota kiinnostaa nuo asiat, niin haluaa varmaan tuloksia. Silloin täytyy tehdä aika siis sinänsä niin radikaaleja juttuja. Et sä voi vetää sitä kakkua jälkkäriksi. Ja just sille, että joo, mä pidän herkuttelupäivän. No mitä hittoa, ei se toimi. Nimimerkki kokemusta on, niin se toimiksi. Sä vedät 6 päivää viikossa hirveän tiukasti, sä säästää silleen, että sanotaan, että sä säästät niinku 200-500 kaloria per päivä. Ei tees niin paljon, jumakata, 200 kaloria per päivä.
Sitten sä lauantaina vedät herkuttelupäivän, sä vedät vähän mässyy, limpparii, pullaa, mitä hyvänsä siis, mikä nyt siis onkaan se sun juttu. Niin pam. Sä niin kuin mitätöit sinä yhtenä päivänä sen koko työn, mitä sä teit, sä kärsit sen viikon ja sit sä mitätöit sen silloin herkuttelupäivän. Mitään hito järkeä. No hyvä. No, mutta ei sen enempää. Lähtee paasaukseksi. Se, että mä tiedän näistä asioista jotain. Uskalla väittää, että omaa kokemusta on sen verran. Ensimmäisen niin kuin yli kymmenen vuotta sitten, kun mä laihutin, mä tein sen liikunnalla. Puhtaasti liikunnalla vaan. Sitten kun tuli semmonen niin kuin vamma, siis nilkan nyrjähdys, mikä esti mun liikkumisen. Puoleksi vuodessa mä pystyn enää, mä juoksin ja tälleen, se oli se mun juttu. Mä pystyn enää tekemään sitä, mä puoleen vuoteen pystyn tekemään, se oli sen verran raju. Niin se paino nousi. Kato, kun elämäntavat, siis ruokailutottumukset ei ollut muuttunut. Sitten kun se liikunta lähti, niin et sä pysty silleen niinku, että hei, nyt okei, okay, nyt ei tule liikuntaa niin paljon, niin lopetanpa nyt tän herkut, koska ei se tapahdu niin, kun se on hidas prosessi sillä niin että sun täytyy oppia ne uudet elämäntavat. Niin. Sitten se paino nousee ylös. Sen takia mä en ikinä sanoisi kenellekään, että laihduta liikkumalla. Se on huono, niin kuin, se toimii, mutta se ei ole pidemmällä tähtäimellä järkevää. Kannattaa mieluummin vaan miettiä sitä, että paljonko syö. Ihan kirjaimesti vaan kalorimäärä. Ei se mitään muuta. Niin simppeli juttu. Jänikset syönyt ihan tänne asti. Hirveen määrä jäniksen jälkiä. Nyt mä oon pari kolme tuntia haahuillut tuolla. Ympäriinsä tuo metsässä. Ja tarkastanut viirupöllön pönttöjä. 2 kappaletta. Kummatkin oli tyhjiä. Olen pettynyt, mutta en tiedä mikä siinä on. Kuten näkyy, niin hyvin viirupöllömäistä maisemaahan takana, mutta jostain syystä ne nyt on tyhjinä sitten. Mut löytyipä muuten yksi tosi mielenkiintoinen juttu, itse asiassa useampikin, eli ilveksen jälkiä. Ja ei juman kautta, että ne isoimmat oli muuten isot, se oli kuin leijonan tassu. Mä en kuvannut niitä siellä metsän puolella kameralla, olisi ollut siisti fiilistellä niitä teidän kanssa niin kuin ihan niin kuin siinä sen kameran kanssa, mutta kännykällä kuvasin vaan, koska mä jätin rinkan ja kamerat tuohon sellaiseen kantavaan kohtaan. Se upotti niin paljon tuo hankitua metsässä, että mun oli pakko rinkka ja kamera tosiaan jättää pois matkasta. Et se oli vaan niin kuin aivan tuskaa. Mut joo, kännykällä otin vähän kuvia ja klippejä, oli uskomatta, mutta kyllä mä aika varma olen, että ne oli ilveksiä, että ei mikään muu jätä niin iso jälkiin. No siis ahma tietysti toinen, mutta mä laskin kyllä 4. Ne oli vanhat jäljet nämä, mitä mä nyt, ne isoimmat. Mutta tossa oli tuorempia jälkiä, pienemmän ilveksen jälkiä myös. Että se voi olla, että siinä on poikasta ja muuta, en tiedä, mutta ihan hiton siistiä kuitenkin. Mä lyön kyllä vetoa, että tää on joko ilves tai ahma. Kato miten iso. Ei oo muuten hirvi. 1, 2, 3, 4 ainakin. Se on mennyt tosta noin. Iso eläin. En tiedä mikä perkele. Ja muuten iso ilves. Ei oo mikään pieni. Hitto niinku puuman tassu. Katoppa, se on mun. Isompi kuin mun tämä. 1, 2, 3, 4. Tossa on toi antura. Aivan pyöreä. Ihan hiton siisti. Tossa näkyy kans. Ihan hiton iso. Tosta se on vaan mennyt. Ihan hiton siisti. Tuolla näkyy noita.
varpaan jälki. Ehkä jonain päivänä saadaan sitten myöskin ihan linssin eteen. Hitto olisi siistiä. Joo, jäljet jää lumeen. Se on ihan, siis se on aivan pitää paikka. Mutta joo. Ei, nyt täytyy lähteä takaisin mökkiä kohti. Tässä alkaa aurinko laskea. Aivan mahtava päivä ollut tänään. Tää on jotenkin niin kuin tuntee elävänsä. Tulee semmonen olo, että on hieno elää tänään. Että tää on ihan parasta kyllä. Kello on jo 8. Nyt vasta pääsen laittaa tulia. Laitoin äsken saunaa. Tässä on saanut kyllä huidella. Hitto, mä sanoin ihan, mä arvioin aivan väärin tuossa aiemmin se, että kauaks mä olin lumikenkäällä, kun mä lähdin jo aamusta ja mä olin vasta, olis mä 5 aikaa vasta lopettelin siinä. Kyllä siinä koko päivä aika lailla meni sitten kuitenkin. Kyllä tää palaa ja vetää ihan hyvin. Se on varmaan vaan toi. Huuko, tänne! Se varmaan kun on vaan niinku ensi sytytys niin sanotusti. Väistäs vähän. Niin se nyt vähän niinku tussautti sit tuoltakin tota savun tuoksua. Eiköhän se siitä vielä. Niinku tossa mulla oli vielä toi. Tuolla olisi vielä hyvä sytytystikku. Laitetaan toikin vielä. Me ei edes tarvitse tätä kaikkea, kun me pistettiin sinne jo hyvä satsi. Mä en tiedä, voiko tätä polttaa. Jonnekin tuo, no emme rupea polttaa. Roskiskin. Mut se sytytyksessä auttaa, että kun laittaa raulleja tuon ulko-oven, niin mutta nyt se vetää jo, ei tuu savua enää. Siitä se lähtee sitten hiljalleen. Lasiluukkua en ole vielä saanut hommattua, mutta no tääkin kyllä nätti omalla tavallaan. Mä toivoisin vaan, että tässä on se alkuperäinen, se vaakakahva tässä ylhäällä. Tää on vähän, tää on ruuvattu tähän jälkeenpäin. Tää on vähän mitä on. Mutta tohon kun saisi sen alkuperäisen kahvan, tän poistaisi tosta ja entisöistään. Niin tää olisi siisti sitten. Mutta se lasiluukku olisi kyllä kova, että se on ollut sillä lailla kiikarissa. Saisiko tuon kevyesti? Ei jäänyt jälkeen, ei. Ilta meni oikein mukavasti siinä. Siis väsytti niin paljon, että meidän saunaankaan jaksaa mennä. Mutta kyllä mä sit saunoin oikein runsaasti. Nyt laitetaan vähän aamupalaa. No, tuhkat sais tyhjentää, mutta menkö nyt vielä tämän kerran. Tämän kerran vielä näillä. Joo, onko tossa mitään pienempää? No toi on ihan jees. Ihan jees, ihan jees. Sitten oli noi tikut.
En tiedä, saadaanko me se. Kyllä me se saadaan syttyä. Me saadaan noi tikut syttyä, niin kyllä ne sit pitäis tosta lähteä. No tosta saadaan vielä hyvää syttömatskua. Vitsi. Yksi tuulihaukan pönttö ja sitten yksi puukiipijän pönttö. Se tuulihaukan pönttö on ihan niinku käytännössä ripustus valmis, mutta sitten ne muut vaatis vähän niinku fiksinkiä, että uutta pohjaa ja tommosta. Niin ne olisi silleen ripustuskunnossa sitten. Niin sitä mä mietin, että laittaisiko ne nytte. Tai ainakin miettis, että minne laittaa, jos ei nyt niinku ihan puuhun asti saa. Se on ollut yksi sellainen ikuisuusprojekti, että sitä voisi käydä vähän miettimään. Mutta nyt laitetaan aamupalaa. Mä eilen illalla vetäisin pari sämpylää sillä lailla, että mä näitä perus ostsevlaa ihan. Ostsevlaa vaan, niin mä vois nää loput syödä vaikka pois. Kolme vielä. Mulla oli koskenlaskija juustoa ja sitten mä pistin väliin sen juuston. Ja se mitä mä tein, niin mä otin ton, mulla on tää valurautapannu. Tossahan siis on, tossa taustalla ehkä näkyy, tuolla on mikroaaltouuni. Mä en tiedä miksi täällä on mikroaaltouuni, kun sitä kukaan käytä. Mä en ainakaan sitä käytä. Mun puolesta sais viedä sen kierrätykseen tai jonnekin. Mutta mä pistin tohon keittolevylle ton valurautapannun. Siinä on perusöljy. Ja käytin nää siinä. Molemmin puolin lämpeni kivasti, tuli semmoinen räpsakka pinta ja ai että toimii, niin tehdään samanlaiset. Ja sitten melkein siinä jälkilämmöissä voisi vaikka pekonia paistaa, mutta toi ei kyllä ihan niin tarpeeksi lämpene, että siinä lihaa pystyisi sillä paistamaan. Pekoni ehkä vie veneen. No on tuossa toi sähköhellakin, mutta en mä mielellään sitä turhaa vitti käyttää. Silloin kun toi on lämmin, niin kokatkoon sillä sitten. Noin. Istahdetaan kohta tuohon alas ja jutellaan, vedetään videopakettiin. Kyllä tämä nyt jumakalta taas paisuu vaan pitkäksi videoksi, mutta mä ajattelin, siis nyt on ilta, ei tullut kuvattua päivällä yhtään mitään, oli aika rankka päivä, kaikkea tapahtui. Mutta käydään läpi kohta vähän mitä tapahtui ja viimeiset aatokset. Mutta mä en muista, että onks mä koskaan tästä pizzasta puhunut tällä kanavalla, kun musta tuntuu, että tää tuli markkinoille isommin vasta vuodenvaihteen tienoilla. Vai oisko tää nyt ollut sit hitto syksyllä jo? Se on tätä ollut jo nyt muutaman vuoden, mutta sillä, että meikäläinen ois tästä videolla puhunut, en muista. Mun mielestä en oo. Mut tää on ollut hiton hyvä. Tää on paras pakastepizza kyllä mitä löytyy. Et voin sillä ihan hyvin mainostaa, kun tää on kuitenkin suomalaista käsityötä. Niin. Hiton hyvä. Tässä on semmoista autenttista henkeä, semmoista pizzahenkeä. Niin. Mä suosittelen kyllä. Tää kannattaa laittaa just vaikka suoraan tyyliin tohon pellille, niin kuin mä ajattelin nyt laittaa, että mä oon lämmittänyt tuo uunin alaosassa tota pelletiä. Niin luikautetaan se tonne. Oi, meillä yksi punasipuli näköjään putosi nyt pizzasta pois. Tää ei tässä nyt. Meillä on tässä palovarot ihan yläpuolella, niin se ei tykkää lämpimästä ilmasta. Se ei tässä savua missään tullut, mutta kun avasin uunin luukun, niin se lehahti se lämmin tuohon. Ei juman kautta, siis miten toi pizza on tuolla uunissa? Oli käymässä tähän istuun, että kuvataan tää video nyt pakettiin tässä, niin. Mä katsoin tuota pizzaa tuolla uunissa, niin se uunin pelti on vitsi niinku 45 asteen kulmassa tuo varmaan. Yritin ottaa sitä tuot pois ja katsoa, että miten se noin, mutta siis se lämpö laajenee. se on täysillä se uuni, niin se vääntää ton ihan mutkalle. Tota se uuni ei mene rikkiin, vaikka ei ole koskaan käynyt tällä. Ihan uskomatonta. Sitten nää tuli ulkoiltua koko päivä taas. 5 kilometriä lumikenkäilin tuo korvessa ja
jälkiä tutkin. Yritin vähän niin kuin katsoa, että löytyisikö lisää ilveksen jälkeä tai jotain. Että ei löytynyt mitään sellaisia siistiä, että hirveän jälkiä oli. Mä laskin, että ainakin parikymmentä yksilöä varmasti liikkunut sillä suht pienellä alueella kuitenkin, minkä kiersin. Että ihan siis uskomaton hirvikanta. Todella paljon kaikkia mahdollisia jälkiä. Ei löytynyt yhtä kaurin jälkiä, ketun jälkiä, jäniksen jälkiä. Siinäpä se, mutta hömötiäisen ja töyhtötiäisen näin, mutta ei mitään pöllöjä eikä mitään semmoista siistiä. Se on jännä, kun sä voit kulkea kilometritolkulla tuolla, et näe oikeastaan yhtään mitään. Sitten jonain päivänä vaan sä meet takapihalle ja pam, siellä on Lapin pöllö tai joku varpuspöllö tai hitto niinku, en mä tiedä, harjalintu tai siis jotain niinku ihan silleen niinku. Siis se on niin jännä, se tuntuu melkein semmoiselta niin kuin kohtalon sanelemalta. Tai niin kuin mä ymmärrän hyvin sen, miten ihmiset varsinkin entisaikaan otti tämmöiset, niin kuin joku varpunen jouluaamuna. Mä jotenkin niin ymmärrän sen, että sen helposti ottaa semmoisena merkkinä, että tää niin kuin tarkoittaa jotain, että kun pihapiiriin lehahtaa joku lintu, mitä sä et normaalisti näe edes tuo niin kuin metsissä. Niin se tuntuu jotenkin niin yliluonnollinen kokemus, että jos se tulee sun luokse suorastaan, tai sillain. Mutta siis yksi juttu, mikä mä ehdottomasti halusin tähän videolle vielä siis sanoa, ennen kuin mä unohdan, niin jos katsoit tänne asti, niin ihan huikeeta, on tosi hienoa, että sinä olet vielä siellä katsomassa videoita, laita ihmeessä kommenttiin, niin kerro, jos jotain tuli, ajatusta jostain näistä mun jutuista, tai laita ihmeessä omia kokemuksia, jotain aatteita sinne. Niitä on niin huikea lukea, sen takia näitä videoita tehdään. En mä jaksa näitä muuten tehdä, jos tää monologia vain, niin siihen helposti käy sille, että se tulee sitten yksi video per vuosi tai yksi video per puoli vuotta. Kyllä ne kommentit on se, mikä pitää sen fiiliksen siinä, että se yhteisöllisyys. Mä muistan ne teidät vanhat katsojat siellä. En tarkoita niin kuin sillä, että olisitte vanhoja, mutta että jotka olette seurannut pidempään ja näin, niin mä muistan teidät kyllä. Ja sillä mä itse asiassa mietin sitä, että minkä takia mä nyt kuvaan videoa, että onko mulla tullut joku, että mä haluan huomiota tai jotain, että onko tullut, niin kuin, olenko yksinäinen ja näin, niin en mä tiedä, onko se nyt se, koska mä oon aika semmoinen yksinkertainen ihminen, mä en hirveästi, mulla ei ole kavereita kauheasti, mä viihdyn omissa oloissa, että varsin hienosti. Et mä en koe, että mulla olisi niinku semmoista tarvetta itsellä, mutta kyllä mä niinku kaipaan sitä semmoista yhteisöllisyyttä, niitä teitä hyviä kommentoijia ja niitä storeja ja kaikkea. Et niinku mä muistan silloin joskus, kun enempi teki videoita ja sitten tuli sähköpostejakin välillä. Siis olen edelleen pahoilla, niin mua oikeasti harmittaa se, että mä en silloin ehtinyt niihin vastata, kun niitä kommentteja tuli parhaimmillaan niin paljon, että ja mä olin ulkona tuolla tosi paljon, kun silloin oli se semmoinen välivuosi siinä sillä lailla, että just valmistuin ja en ollut vielä sillä lailla päivätöissä. Niin mä pystyin olemaan tuolla ulkona ja seikkailemaan ja kuvaamaan. Ja mä olin aina joko editoimassa tai sitten tuolla ulkona. Niin mä en ehtinyt vastaamaan niihin, mutta luin kaikki viestit. Se oli hieno, kun joku laittoi jonkun siis pitkän tekstin, että kuinka niin kun oli pystynyt samaistumaan ja tälleen, että oli. En mä tiedä, silleen, että jos on pystynyt olemaan siinä mielessä avuksi joskus jollekin, se on hienoa. Sillä, että niitä ehdottomasti saa edelleen laittaa kommenteissa tai sähköpostillakin näin, että se on hieno niin kuin lukea storia. Ja meikäläistä on kutsuttu niin monta kertaa kalalle kylän ympäri Suomea, mutta on hiton kiireinen, että harvoin kerkeän edes omille paikoille, että valitettavasti niin hyvin harvoin pääsen yhtään minnekään. Että se ei ole niin kuin mitään henkilökohtaista, että kun en mua helposti mihinkään saa, mutta se ei niin kuin. Se on vaan mitä on, mutta se yksi juttu vielä, joo, joka tapauksessa, mikä piti sanoa, mä en tiedä, palaako tuo pizza tuonne, pitää olla tarkka senkaan, niin siis se, että jumakautta, käydään katsoa sitä pizzaa, säästetään se viimeinen story sitten vielä. Hitto, se on Kallella, kattokaa sitä, jumakautta. Aivan mutkalla. Mihin mä jäinkään, niin. Ai niin, mun piti siis, joo, tää mun pitää vielä ehdottomasti sanoa nyt viimeisenä juttuna tähän. Hitto, mä oon väsynyt siis. Mut joo, joka tapauksessa. Mä oon vähän seuraillut, että mitä tuolla YouTubessa nykyään tapahtuu.
sekä niin kuin Suomessa että sitten kansainvälisesti. Ja nimenomaan tässä luontoskenessä, eli näitä bushcraft-juttuja, vaellusjuttuja, kalastusjuttuja ja tämmöisiä. Ja mitä hittoa siellä tapahtuu? Siis mitä helvettiä oikeasti? En sano, että kaikki on ihan paskaa, mutta mä oon vähän huolissani. Siis tästä tulee vähän sellainen setämiesfiilis, mutta mä oon vähän huolissani, että mitä hittoa on tapahtunut. Asiat on muuttunut aika paljon. Lähdetään nyt esimerkiksi näistä bushcraft-jutuista, tämmöisistä niin kuin retkeilyjutuista. Näitä tehdään ihan Suomessa, mutta kansainvälisesti iso juttu. Mä en tiedä kansainvälisistä laeista ja sellaisista, että mä en niin kuin siihen osaa ottaa kantaa. Mutta nyt lähdetään nyt ihan vaan niinku siitä eettisyydestä liikkeelle, ei puhuta edes lajeista. Mä oon kyllä aika varma, että nämä on suurimmassa osassa kyllä muita myöskin niinku laittomia juttuja, tai silleen verrattavissa Suomen lakeihin. Mutta kun siis ihmiset tekee niitä, jumalata, ne menee tuonne metsään. Niillä on joku reppu mukana, ja niillä on kirves, ja niillä on sahaa ja puukkoja, ja sitten niillä on joku makkarapaketti mukana. Ne rakentaa sinne jonkun hiton, jonkun suojan, jonkun tämmöisen survivor shelterin. Ne kaataa hitto puo metsää ja rakentaa sinne jonkun laavun tai jonkun kodan tai jonkun pesän tai joku hiton korsun. Kaataa puo metsää, sit ne rupeaa laittaa sitä polttopuuta siihen, että siihen pitää vetää sellainen rovio. Että se kaadetaan niinku sitä, ne aina sanoo sille, että oh, this is dead tree, yeah. Sitten mä oon kattonut niitä silleen noissa jokisuistossa tai jossain, tai jossain semmoisessa rehevässä mestassa, missä on niinku tosi hyvää pesimäaluetta just linnuille. Ja niin ne vetää sitä lahopökkelöä, ja vaan niinku hitto varmaan 30 puuta nurin. Ja vetää semmoiseen rovion siihen, sitten ne paistaa jonkun makkaran siinä. Niinku, mä oon kattonut niitä silleen silmiä pyöritellen, että onks tää todellista? Ja sitten ne on vaan silleen, että jokukin sanoi jossain videossa, että tää oli joku iso tekijä vielä. Sitten nämä on isoja kanavia. Että silleen, että mä ymmärrän sen, että jos tehdään joku mallivideo, että tää on selviytymistilanne, niin voi tehdä näin. Se on mun mielestä jees, mutta nämä tyypit tekee työkseen tätä. Ne tekee sitä joka viikko ainakin. Voi olla 2 kertaa viikossa. Ja joka kerta hitto rakentaa uuden shelterin sinne. Mutta se oli vaan silleen, että siinä oli semmoinen teksti, tämä oli siis kesäaikaa vielä kuvattu, niin se oli silleen, että siinä tuli semmoinen teksti, että yhdessäkään puussa ei pesinyt lintuja. No, mutta niin kuin mitä hiton väliä sillä on, että pesikö siinä hetkellä siinä lintuja, kun se on tärkeä lahopuu sille biodiversiteetille siinä elinympäristössä, että siinä voi ensi vuonna pesiä tai tälleen. Siis se elinkaari, että se puun elinkaari ei lopu siihen, että se kuoli ja nyt se lahoo siinä, vaan se kestää vielä kymmeniä vuosia. Niin joku tyyppi tulee sinne silleen niinku hitto vetää jotain YouTube-videoon, mutta osta teltta, hyvä mies, osta teltta. Me eletään vuotta 2024, teltat ovat keksittyjä. Et mun mielestä se teltan idea vähän niin kuin on se, että sun ei tarvii mennä raiskaan sitä luontoa, sä voit laittaa sen teltan sinne. Mä ymmärrän sen, että jos sä rakennat jonkun suojan, niin sä käytät sitä suojaa vaikka sen vuoden kaksi sillä. Eli sen mä ymmärrän, kun huolat sitä. Se on ihan jees. Tai jos sä teet jonkun semmoisen, että sanotaan, että tehdään ammattimaisesti joku selviytymisopastusvideo. Se on ihan jees. Mutta kun me ei puhuta nyt sellaisista, vaan me puhutaan tämmöisistä, jotka tekee tätä joka viikko. Ja näitä on siis Suomessakin näitä tekijöitä. Niin sille ei ole oikeastaan mitään väliä, että onko se oma metsä vai ei. Se on silti perseestä. Mutta siis suurin osa näistä ei todellakaan tee niitä missään omissa metsissään, vaan ne menee aina eri paikkoihin. Ei kellään niin paljon metsää, ne mestat. Siis mä oon nähnyt tämmöisiä, että näitä tehdään ihan niinku kansallispuistoissakin ja tälleen. Näistä on ollut juttuakin ihan. Ja se, että musta tuntuu, että se on lähtenyt jostain Jenkeistä tai jostain. Ja nyt sit sitä samaa, kun ne katsoo niitä videoita YouTubesta, suomalaiset, pohjoismaalaiset, eurooppalaiset, tällaiset, no niin, minäkin haluan. Sitten kun se on se algoritmi, siis nyt voidaan niin kuin mennä tähän, tämä lähtee lapasesta, mutta jos puhutaan niin kuin keinoälystä, miten mä en ole ikinä muuta varmaan puhunut tällä kanavalla keinoälystä, siitä olisi muutama sananen. Jos kiinnostaa lisää, että kuulla, niin laita kommentti. Mutta AI-jutut siis nämä, tämä on lähtenyt ihan lentoon tästä tämä homma, mutta jos ajatellaan, että miten mä oon puhunut tästä vuosikaudet, että miten se algoritmi, sehän siis niin kuin ohjaa meitä, mitä me tehdään. Ei pelkästään videon tekijöitä, mutta myös katsojia, koska katsojat ottaa siitä mallia siitä, että mitä se videon tekijä siellä duunaa. Kun se algoritmi tykkää siitä,
että mennään esittelemään jotain lihasta tai takapuolta ja tehdään shelteri sinne. Kaadetaan se puometsään. Se on niinku jees, se on paljon cool. Se toimii, algoritmi tykkää sitä paljon enemmän kuin siitä, että laitetaan se teltta. Tämä on mennyt ihan hulluksi tämä touhu. Mutta kuitenkin, siis niinku Suomessakin tässä, katsot, niinku, en mä halua lähteä tähän, mutta siis nämä luontojutut ja kalastusvideot, mitä hittoa siellä tapahtuu, ihan oikeasti. Surullista katsoa, siis hävetkää. Ihan oikeasti. Ei, mutta ei lähdetä siihen sen enempää. Jotkut ehkä tietää, mitä tarkoittaa, jotkut ei tiedä, mitä tarkoittaa, mutta ei nyt lähdetä siitä sen enempää. Mutta joo, hulluksi on mennyt tämä maailma. Ja ala-arvosta settiä, nyt ihan oikeasti vähän niin kuin voisi petrata porukka. Mutta näihin tunnelmiin, näihin paasauksellisiin fiiliksiin. Meillä nyt rupeaa nauttimaan, kello on 9:30. Se on lauantai-ilta, niin tästä tuli varmaan aika runsas video nyt taas. En tiedä, minkä laittaisi otsikoksi, kun oltiin metsäretkellä ja siis kaikki. Tätä voisi jakaa moneen osaan, mutta en mä tiedä. Varmaan laitan yhtenä videona vaan, ketä kiinnostaa, en tiedä. Laita alle kommenttia. Tykkäätkö lyhyestä videosta vai pitkästä videosta? Mä itse tykkään pitkistä videoista, niin mä laitan tämän varmaan sillä tavalla. Tämmönen tällä kertaa. Oli oikeasti tosi hauska kokemus pitkästä aikaa kuvata taas tämmönen. Vähän niin kuin mökkivlogi, vähän niin kuin luontoretkivideo. En tiedä mikä tämä oikein oli sitten, mutta kiitos katteluista. Nähdään taas jossain vaiheessa. Se on moro. Ai että, nyt tää... Ai niin, mun piti, yksi juttu piti vielä sanoa, mutta hitto sekin nyt meni jo. Ehkä mä säästän sen sitten seuraavaan, mutta se liittyy pitsoihin. Pitsoihin, mut joo. Tätä juttua, kato riittää, kun sitten puoleen vuoteen tehty video, niin käy just se, mitä Niilo joskus sanonut, että kun se pitää tehdä se video joka päivä, muuten sä et enää muista, mitä on tapahtunut. Se on ihan totta. Et sä voit tehdä semmoista videoa enää, että käydäänpäs läpi, mitä viime kuussa tapahtui. Et, se on niin kuin, et sä muista enää, mitä tapahtui. Tai jos sä yrität tehdä semmoisen, niin kuin mä yritin vähän niin kuin nyt tuoda kaikkea ajatuksia tähän, niin se paisuu se juttu, sit se paisuu niin isoksi. Että siinä on niin, niin monta, se vaikuttaa siltä, kun se tyypillä olisi joku skitsofrenia tai joku oire. Vähintäänkin häiriintynyt persoonallisuus, sanotaan näin. Se juttu sinkoilee oikeasti ihan mitä sattuu. Joo, ei siinä hei. Jatketaan.